Moro. Heikki laittoi viestiä ja kysyi, että kiinnostaako lähteä narraamaan kuhia. Lähdetään kahtomaan, saisiko tuosta Pyhäselältä jonkun kuhan kyytti. Jes niin. Nyt ruvetaan pikkuhiljaa olemaan semmoisilla mestoilla, että on päästy tänne niin sanotusti apajille. Toivottavasti kuuluu jotakin sinne. En tiedä, miten tuo moottorin hurina ynnä muut tulee sitten läpi. Mulla tosissaan ei ole käytössä erillistä mikrofonia, vaan aina kaikki, mitä minä äänitän, tulee täysin tämän action-kameran kautta. Ja kameroitakin mulla on tasan yksi käytössä, joten melkoista puljaamista tää on. Mutta nyt ruvetaan laskemaan vieheitä pikkuhiljaa vesille ja kahtomaan, että löytyisikö täältä ne kuhilaat, mitä tultiin kahtomaan. No niin, minä tässä joutessani, nyt kun kalan iskuja odotellaan, niin ajattelin kertoa teille tuon plaanarikelkan idean ja miten se onnistuu, jos useammalla vavalla vedetään oikein tuota kallaa. Elikkä tässä meillä on 10 vapaa ja niistä lähtee siimat kaikista tonne plaanarikelkalle, joka on tollanen 2 ponttoni parassa kelluva kelkka. Ja ne siimat, tai siis no niin, heti meni. Katkaistaan tästä. Tässä meillä on 10 vapaa. Ja vapaatelineestä lähtee naru, joka menee tonne plaanarikelkalle. Sitten kun tässä on näitä vapoja, useampia kappaleita, ja niistä lähtee siimat, niin ne siimat lähtee sitten tuommoisella klipsulla kiinni tuohon narruun. Ja se klipsu on tämän näköinen. Tämä laitetaan tuohon narruun, näin. Ja sitten toinen klipsu, jonka väliin laitetaan sitten siima kiinni. Ja se lasketaan tuonne niin pitkälle kuin on tarve. Toimintaperiaate on semmoinen, että siihen kun tulee kala, tai ainakin isompi kala, niin sen pitäisi vetää se siima tuosta huits helvettiin ja silloin se tulee tuonne nätisti venneen perälle. Pienemmillä kaloilla se sitten kuitenkin jää vähän niin kuin nypyttämään tuonne, että se ei jaksa vettä se kala sitä siimaa tuosta ja silloin se vaan kiskastetaan tuosta vavalla niin sanotusti se siima irti ja kelaa kala sitten venneessä. Että näin yksinkertainen on tämä plaanarikelka idea. No niin, nyt kuvaa tulee. Täällä on ehkä semmonen noin 500 gramman pisku. Kalathan pitää, jos ei niitä syö, niin ei niitä saa tappaa, jotenka tehdään semmonen tämmönen. Menehän sinne herra haisuun. Catch and release. Ja sit taas tuosta noin ja ei perkelellä. On se tiukas. Tätä saatanan puikkuhaukkia tätä tulee. Tämmönen. Tää oli numero 3.
Neljäs hauki. Ui, noin. Se lähti siitä laskettaan saaduks. Joo, tää on kuha. Siinä on eka kuha. Neljä haukkeen, yksi kuha. Timelapse-kohdus. Ei, kun me meinasin, että meidän tästä ota timelapse, vaan me pisti ihan videon päälle, niin nyt jos tulee kala, niin voi sitten kelata vaan ylös, ja jos ei tule kalaa, niin me teen nopeata kumpaan tästä. Joo. Aivan totta. Mut ei, ei oo ollut tyhjä reissu. No ei oo. Ja ollaan saatu muutakin kuhautta. Kyllä. Ei oo ollut tyhjä, ennen kaikkea kun tästä nauttiin nyt tästä niinku. Tässä olisi nyt tulossa kala numero 6. Ja se irtos nätisti. Noi. Sitten ei muuta kuin uuttama tuo koukko. Ratkis porukka. Nyt on suhteellisen pieni pisu täällä. Tää on ihan hyvä mökkä. Tuomme. Onko jumalauta kalaa? Ihan kuin pohjassa on. Ei tää, tää oli vaan näytöllä tää jarru tässä. On tuttu vähän isompi mitä me ollaan. On. Otatii sen ensin, niin tässä on tuo pikkuinen tuota. Joo. Elikkä tässä on kaksi kallaa kiinni tällä hetkellä. Hauenpöksi. Ei se ollutkaan mikä kummon. Ei jatko, mutta tämä päivä kellottaa. Aika haavilla vai? Tämmönen pöskä. Ja sitten tietysti catch and release. Löydettiin tästä tämmönen sopiva karikko ja... Ei ole karikko tämä. Matalikko. Matalikko ja tuota... Palapaikka oli tämä. Nyt sit kellailla vehket pois tästä. Äsimme YouTube. Tää voi mennä siihen ravelusvideoon. Tää on ensimmäisenä YouTubessa. Kaikki filmit. Aika lailla ilman tota... Isompia sotkuja saattiin kaikki ylös. Hyvä näin. Tähän onkin hyvä lopettaa tää reissu sitten tältä erää ja kiire tuonne rantaan päin. Kiitos kun jaksoit katsoa ja kommentoi omat kalalinkistonne alas. Hei!